lauantaita Kemura ja Historic Racing. Ja kauden ensimmäinen osakilpailu ja käydään vähän kiertää se kuvaus, mikä täällä on meini. Terve. Terve. Mites sulla on auto kestänyt? No kyllä, nyt ainakin vielä on, että aika on jo leettua. Ja... Mitkä sun tavoitteet tälle viikolla? Maaliin. Ei se hurjempia tavoitteita. Mutta tosissaan ajetaan. Totta kai. Hienoa, menestystä. Kiitos. Pekka Sillanpää. Onko kone kestänyt minissä? Kyllä. Mitkä on tavoitteet tälle viikonlopulle? Voitto. Voitto. Ja tietenkin vuoden lopussa, niin mikä sijoitus? Voitto. Eipä sitten. Kattelee konetta ja on täysin yllättynyt, että vaikka kova halu pojalla kuljettajalla ajaa, niin siitä huolimatta, niin peli näyttää ihan ehjältä. Mitkä odotukset? Että se peli kestäisi vielä pari lähtöä. Okei, menestystä. Kiitos. Jatketaan tässä vähän tätä reissua, mennään nyt tätä linjastoa ja koitetaan löytää täältä vielä jotain mielenkiintoista kuljettajaa haastatteluun. Ja siitä tullaan sitten tänne. Esa Mäkynen, kuljettaja täällä Kemuralla Historic Racing 2018. Kuljettaja löytyy, mutta missä auto on? Auto on kotona. Miksi se siellä on? Se on vähän kuin lyö tyhjällä lompakolla ottaa, niin ei kuuta yhtään ajaa. Ahaa. No, miltä se tuntuu nyt, kun sä oot ikään kuin katsojan ominaisuudessa ja sä näet oman luokkas autoja mineen, niin tuntuuko siltä, että olisi kiva lähteä ajaa? Joo, kyllä se vittaa. No, onko se sitten ensi kausi vai jatkuu vielä tällä kaudella yhtään osakilpailua? Auto on myynnissä, että jos ei se ole mennyt kaupaksi, niin ensi vuonna ajetaan. Okei. No, mutta pidetään hauskaa. Sekuntia eroa. Sitten siinä Tontteri, Paakkanen ja Salonen. Kymmentä välillä valmistettu 1600 kuutioiden hoon.